Hei, käydään läpi muutama käytännön juttu siitä, miten kurssin ohjelmointitehtäviä olisi tarkoitus tehdä ja miten Moodlessa olevat työkalut toimii. Tässä esityksessä tulee muutama hyvin oleellinen asia esille sen suhteen, että kurssin saa suoritettua, joten kannattaa seurata tarkasti. Minä puolestani pyrin pitämään tämän puheenvuoron mahdollisimman ytimekkäänä. Lähdetään liikkeelle meidän koodieditorista. CodeBlocks pitää asentaa omalle koneelle ja Moodlen kurssi-info-välilehdellä on ohjeita lisää siihen, miten se asennetaan. Tämän näköisiä. Tässä vaiheessa huomataan vain, että kannattaa valita ladattavista vaihtoehdosta tosiaan se, jossa on kääntäjä mukana. Tämä selitetään täällä ohjeessa tarkemmin, mutta sanottakoon vaikka, että tiedän kokemuksesta hyvin, miten paljon enemmän työtä asennuksessa on, jos valitte sellaisen paketin, missä tuota kääntäjää ei ole mukana. No, kun CodeBlocks toimii, niin homma menee seuraavanlaisessa järjestyksessä. Ensiksi kannattaa lukea ja ymmärtää tehtävänanto. Tässä näin. Mitä tehtävässä halutaan sun tekevän? Ja ehkä jo vähän hahmotella mielessä sitä, miten tuo ongelma kannattaa lähteä ratkomaan. Sen jälkeen, kun tämä on tehty, niin mennään CodeBlocksiin ja luodaan uusi projekti. File, New Project. Valitaan Console Application, C, ja sitten annetaan ohjelmalle nimi. Sen nimen kannattaa olla kuvaava, jotta se löytyy tarvittaessa sitten muiden tehtävien joukosta. Kertoma tässä esimerkissä. Muut valinnat pitäisi toimia oletusasetuksilla. Ja sitten avataan täältä vasemmasta listasta tämä lähdekooditiedosto. Ja sitten vaan kirjoittamaan koodia. Kannattaa muistaa tallettaa työ aina vähän väliin. Tallettaminen tuolta noin. Sitten kun koodi on mielestäsi riittävän valmis, voit kokeilla toimiiko se. Tallenna viimeisimmätkin muutokset työhösi. Paina hammasratas-ikonia, joka kääntää koodisi semmoiseen koneen ymmärtämään muotoon. Tarkista täältä alalta, tuleeko virheilmoituksia. Tuosta näkee 0 errors, 0 warnings. Jos virheilmoituksia tulee, jatka koodaamista niin kauan, että ne virheilmoitusten syyt on sieltä poistuneet. Sitten kun ohjelma kääntyy ongelmitta, niin voit ajaa sen painamalla tätä play-painiketta. Silloin CodeBlocks avaa tämmöisen uuden ikkunan, jossa ohjelma pyörii, ja siinä sitä voi testata. Ja mikäli toimintakin on mielestäsi kunnossa, niin sitten onkin jo aika palauttaa koodi Moodleen ja tarkistaa se siellä. Virtual Programming Lab, eli tuttavallisesti VPL-tehtävä. Nämä tehtävät aukeavat näkymään, jossa on 4 välilehteä, joista kuvaussivulta löytyy tehtävänanto sekä kohdasta vaaditut tiedostot nimi, minkä tehtävä odottaa tiedostollasi olevan. Tämä on relevantti tieto vain, jos palautat kooditiedostosi tiedostona palautusvälilehdeltä, mutta pääasiallinen tapa tulisi olla käyttäen muokkaa välilehdellä olevaa editoria. Kopioidaan koodi CodeBlocksista tuohon avautuneeseen tekstikenttään. Tässä on nyt kertomanlasku rekursiivisesti. Noin. Ja tässäkin vaiheessa kannattaa tallettaa koodi painamalla tuota levykkeen kuvaa. Katsotaanpa sen VPL:n editorin elementtejä vähän tarkemmin. Työskentelyä täällä helpottaa, jos suurentaa nuolikuvakkeesta näkymän täyttämään koko sivun. Oikealla reunalla on muistutuksena tehtävänantoteksti.
Tätä palstaa voi suurentaa ja pienentää tarpeen mukaan sitten. Ja tänne tulee myös tulokset tehtävän tarkastuksen jälkeen, sitten kun se vaihe on ajankohtainen. Täällä yläpalkissa olevia kuvakkeita, jos katsotaan, niin täältä oleellisia on nämä rakettikuvake, eli suorita, aja. Periaatteessa tämä on sama kuin CodeBlocksissa oleva play-painike. Ihan samalla tavalla tämä editori aukaisee tähän suoritettavaan ohjelmaan konsoli-ikkunaan, jossa sitä voi sitten käyttää. Testailla, tekeekö se suunnilleen sitä, mitä oli ajatellut. Tämä konsoli-ikkuna suljetaan sitten täältä yläkulman rastista, kun tuo ohjelma on suoritettu. Tämän rakettipainikkeen vieressä oikealla puolella oleva painike on ehkä tämän tehtävän tekemisen kannalta se tärkein painike, eli tarkastuspainike. Tätä tulee painaa siinä vaiheessa, kun haluaa, että sitä tehtävää tarkastetaan. Jälleen sitä on mahdollista käyttää niin monta kertaa, kuin on tarvis. Ei mitään sanktioita, jos sitä käyttää useamman kerran. Kuten huomaa, niin minäkin olen tuossa jo tätä 6 painanut eri versioille. Kun tarkastus on suoritettu, niin tulokset siitä näkyy täällä oikealla olevassa palstassa. Tässä tapauksessa huomataan, että 2 tähän tehtävään määritellystä testitapauksesta molemmat meni läpi. Ja kommenttien yläpuolella oleva automaatin tulos ehdottaa myös, että arvosanaksi eli pisteeksi tulisi tästä tehtävästä 1 mahdollisesta 1. No kokeillaanpa katsoa sitten, miltä näyttää, mikäli kaikki testit ei menisikään läpi. Pistetään tuosta vaikka kommenttiin tuo, muokataan vähän, tallennetaan taas, testataan uudestaan. Noin. Täällä oikealla palstalla on nyt tiedot niistä testitapauksista, jotka ei menneet läpi, ja tietoa, mitä tulostuksia ohjelma antoi, mitä tuloksia ohjelmalta odotettiin saavamme. Eli periaatteessa samoja tietoja, mitä oli CodeRunnerissakin, mutta ainoastaan vähän eri muodossa. Tällä Summary of Tests-osassa nähdään, että 2 tälle tehtävälle määritellyistä testeistä, mikä ei mennyt läpi. Ja ehdotettu arvosanaa kohtakin sanoi, että 0.1 mahdollisesta, niin tämä vielä vaatisi vähän korjailuja koodiin. Korjataanpa se nytten takaisin ja tallennetaan. Noin. Kunhan koodi on WebL-editorissa tallennettu ja tarkastukset on mennyt läpi, ehdotettu arvosana on 1/1, niin tehtävä on siinä vaiheessa kirjoitettu suoritetuksi. Sen voi varmistaa vielä täältä palautusnäkymä välilehdeltä, jossa pitäisi näkyä automaattisen testauksen ehdotettu arvosana 1 ja sitten tämä oma tekemä koodi. Tässä vaiheessa voit navigoida muualle kurssilla tai vaikka sulkea selaimen. Tiedot on kuitenkin ja tulokset jo tallessa. Palataanpa vielä vähän tänne editorin ominaisuuksiin. Täällä, jos haluaa, niin täällä plusmerkin takana on muutamia lisätyökaluja, jos haluaa, niin voi käyttää, kuten esimerkiksi fonttikoon muuttaminen, search, replace, eli etsi ja korvaa toiminnot, sekä tuo ja vie tiedostotoiminnot. Näitä ei välttämättä tarvitse kuitenkaan käyttää, mutta joissain tapauksissa niistä voi olla hyötyä ja ne on semmoisia näppäriä apuvälineitä. Näillä tiedoilla C-ohjelmointiosaamisen lisäksi pitäisi pystyä vastaamaan kaikkiin kurssilla esitettyihin ohjelmointitehtäviin. Kotitehtävissä voi olla muunkin tyyppisiä tehtäviä, kuten SC-tehtäviä ja tiedostojen palautuksia PDF-nä tai dokkeina tai sellaisia. Joiden palautustapoja ei ole tässä käsitelty, mutta niiden pitäisi olla yksinkertaisempia ja suoraviivaisempia joka tapauksessa. Tässä ohjeessa käsiteltyihin asioihin voi käydä kysymässä myös lisää selvennyksiä ja tai tarkennuksia kurssin harjoituksissa. Toivottavasti nähdään siellä joka tapauksessa.